Terve ja tervetuloa Lapin maakuntamuseolle Arktikumiin Rovaniemelle. Mä oon Jukka Salmela ja työskentelen täällä museolla luonnontieteen amanuenssina. Mähän on siis hyönteistutkija ja on erikoistunut sääskiin eli kaksiipisiin hyönteisiin. Ja nyt viime aikoina on aika paljon tehnyt töitä harsosääskien parissa eli Hemoskiaridae. Ja harsosääskillä on usein tarpeen tehdä kestopreparaatteja. Tällä videolla mä kerron, miten tämmöisen kestopreparaatin voi tehdä ja minkä takia se on oleellista. Totta kai osa harsosääskistä on mahdollista määrittää suoraan etanolissa stereomikroskoopin avulla alhaisilla suurennuksilla. Kuitenkin suurin osa lajeista on kooltaan hyvin pieniä ja niiden määrittämiseen tarvitaan yli 100-kertaisia suurennuksia. Määrityksessä keskeisessä roolissa ovat ulkoiset sukupuolielimet, sääskellä niin sanottu hypopygium tai terminalia, käytännössä takaruumiin kärki. Kestopreparointi sopii harsosääskelle erityisen hyvin, koska niiden genitaaleja ei tarvitse tarkastella useista eri kulmista. Lisäksi harsosääsket ovat melko huonosti tunnettuja ja tieteelle kuvaamattomia lajeja voi löytyä Pohjois-Euroopastakin. Hyvin tehty preparaatti on siis erittäin tärkeä niin määritysten tarkistamisen kuin taksonomiankin kannalta. Kestopreparaatti on melko helppo säilyttää kokoelmassa, mutta toki niiden tekeminen vie oman aikansa. Tällä videolla preparoin malliksi yhden Dolichoskiara harsosääsken, jonka siiven pituus on hieman alle 4 mm. Ensimmäiseksi otan talteen kudosnäytteen, joka voi olla jalka tai pätkä takaruumista. Kudosnäytettä voi käyttää DNAn eristämiseen tai sekvensointiin. Lasilla olevasta yksilöstä näytteen kerääminen myöhemmin on mahdotonta. Hypopygin eli takaruumiin kärkiosat asetan kohliokseen, joka on vahvuudeltaan 10%. Pidän sitä muutamia minuutteja ikään kuin lämpimässä hauteessa termosmukin päällä, jossa on styroksista tehty reiällinen kansi. Mukiin kaadan kuumaa vettä ja höyry lämmittää liuoksen. Emäksinen koh sulattaa lihakset kitiiniosien sisältä ja mahdollistaa tarvittavien yksityiskohtien näkemisen. Kohkäsittelyn voi tehdä koko sääskelle, mutta ei siiville. Hypopygin sopiva liuotusaika kuumassa höyryssä on muutama minuutti. Kohin jälkeen hypopygin annetaan olla lämpimässä vedessä noin 10 minuuttia. Käytän itse ihan vesijohtovettä, vaikka kirjallisuuden mukaan sen olisi hyvä olla tislattua. En myöskään erikseen huuhdo hypopygiä tai ruumista hapossa. Vedestä hypopygi siirretään 75% etanoliin noin 5 tai 10 minuutin ajaksi ja edelleen 95% etanoliin noin minuutin ajaksi. Tämän jälkeen upotan hypopygin neilikkaöljyyn. Neilikkaöljy toimii siirtymäaineena ja se kirkastaa hypopygiä tai muita rakenteita muun muassa rasvojen liuottamisen ansiosta. Tässä vaiheessa laitan preparaattilasille euparalia yhtä monta tippaa kuin tulee olemaan peitinlasejakin. Joskus preparoin vain hypopygin ja torson, eli 2 tippaa ja 2 peitinlasia. Usein kuitenkin siivet, pää, toinen etujalka, torso ja hypopygien omien lasiensa alle. Siipien ja jalan päälle peitinlasen voi laittaa saman tien, mutta esimerkiksi hypopygin päälle laitan vähintään 2 kerrosta euparalia ja asetan peitinlasin vasta kun euparal on hieman jähmettynyt. Muutoin hypopygi voi litistyä liikaa tai se asettuu huonoon asentoon. Harsosääskellä hypopygi asetetaan vatsapuoli ylöspäin. Lisäksi aina erotan epandriumin eli 9. terkiitin pois, jolloin tekmenin näkee paremmin. Lopuksi etiketti ja annetaan kuivua huoneen lämmössä 6 kuukautta, lämpökaapissa muutamia päiviä. Yhteenvetona. Preparointiin tarvitaan pieniä petrimaljoja, kohliuosta eli kaaliumhydroksidia, vettä, 75 ja 95% etanolia, neilikkaöljyä, euparalia, alus- ja peitinlaseja, teräväkärkisiä pinsettejä sekä hyönteisneuloja. Lämpökäsittely vesihöyryssä nopeuttaa preparointia.
Edellä kerrotulla tavalla tehtynä saa hyvälaatuisia lasipreparaatteja, jotka kestävät hyvin säilytettyinä kuka ties vuosisatoja tai pitempään. Menetelmä on tietysti suhteellisen hidas, jos laskee miten paljon aikaa kuluu yhtä preparaattia kohti. Jos kiirehtii, eli esimerkiksi siirtää elukan suoraan 95% etanolista euparaliin, voi seurauksena olla hypopykin, varsinkin konostylin rutistuminen kasaan. Etenkin harsosääskellä tämä ilmiö on yleinen. Rutistuneesta hypopykistä ei ehkä saa juuri mitään tolkkua ja näyte on tällöin lähes arvoton. Tästä syystä preparointiin kannattaa käyttää hieman aikaa ja vaivaa.